sus ideas sobre la evangelización y el ecumenismo no estarían en contradicción con él. Yhdysvaltain presidentin Bill Clintonin toista virkakautta ovat varjostaneet syytökset avioliiton ulkopuolisista suhteista. Kesällä Clinton tunnustikin valehdelleensa väittäessään, ettei hänellä ollut minkäänlaista epäsiveellistä suhdetta Valkoisen talon entisen virkailijan Monica Lewinskin kanssa. Erikoissyyttäjän tutkimusaineisto julkaistiin sitten internetissä. Kongressi päättää, onko presidentti asetettava syytteeseen. Ms. Lewinsky, do you have anything to say to the president? How are you doing today? How does it feel having all this media Jyväskylässä maaliskuussa sattuneessa junaonnettomuudessa kuoli 10 henkeä ja loukkaantui useita kymmeniä ihmisiä. Aineellisetkin vahingot olivat 10 miljoonia markkoja. Pelastushenkilöstö sai kiitosta tehokkaasta ja hyvin johdetusta toiminnastaan. Tämä rauhanajan Suomessa toiseksi tuhoisin junaonnettomuus johtui junaa kuljettaneen koneapulaisen erehdyksestä. Thank you.
riittää oikein hyvin, eikä näitä lopettaa ihan kokonaan. Viittavaille, kun tän varmaan pääsee, ainakin ollaan päässyt. Able to switch into being colleagues and then back into being family, and those two things were linked anyway very quickly. So it's difficult, isn't it, because it would be much more interesting if we were able to say to you it was hell and we've both been in psychoanalysis ever since we finished the film, and you know it's all been awful. And, you know, we only meet doing interviews anymore. Serbian hyökkäykset albaaneja vastaan Kosovossa saivat monet albaanit jättämään kotinsa ja yrittämään pakolaisiksi turvallisempiin naapurimaihin. Talvella alkaneet taistelut ovat jatkuneet kesän yli syksyyn, ja NATO onkin harkinnut puuttumista asiaan. Talvella Venäjän presidentti Jeltsin nimitti yllättäen pääministeriksi Sergei Kirjenkon, ja duuma hyväksyi nimityksen pakon edessä huhtikuussa. Elokuussa Jeltsin yhtä yllättäen erotti hänet ja koko hallituksen. Duuman istuntosalissa puhumassa Vladimir Tsirinovski. Miesten salibändin Suomen mestaruuden ratkaisu meni viidenteen otteluun. Espoon Oilers johti jo otteluvoitoin 2-0, mutta Helsingin Viikingit tasoitti peli. Ratkaisevassa viidennessä ottelussa ei maaleja syntynyt ensimmäisessä erässä. Toisessa erässä kummankin joukkueen hieno maalivahtipeli esti maalien synnyn. Päätöserässä Oilers palkitsi kannattajansa, kun Juho Seppälä laukoi vapaalyönnin jälkitilanteesta vieraille 1-0 johdon. Mutta vain 15 sekuntia ennen päätöstä Viikinkien Juha Salo räjäytti kotikatsomon tasoittamalla peli. Ottelussa jouduttiin kerrasta poikkisysteemillä pelattavalle jatkoajalle. Lisäaikaa ehdittiin pelata vajaat 3 minuuttia, kun kotijoukkueen Raine Laine iski Viikingeille mestaruuden. Viikingit voitti ensimmäisen Suomen mestaruutensa otteluvoitoin 3-2. Dalai Lama orkestereineen niin järjestää kyllä aikataulunsa ihan itse, ja meillä on suunnaton kunnia, että hän ylipäätänsä tulee. Ja minulla on aivan samantekevää, minä päivänä hän tulee. Toisaalta kiva, kun tulee juhannuksena, kaikille ihmisillä on silloin Suomessa aikaa. Silloin voi miettiä, että onko tärkeämpi loma kuin kuunnella esimerkiksi Dalai Lama. Meillä on nyt Finlandia-talon pääsali myyty täyteen ja ihmiset ostais lisää. Meillä on taloudellisia resursseja eikä minkäänlaisia tilaresursseja enää suurentaa. Kyllä mä pitäydyn keskustelemaan vain meidän tästä taide- ja kulttuurinäyttelystä. En mä oikeastaan haluakaan keskustella mistään muusta. Siis mä olen sanonut tässä mun omalla organisaatiolla, että mä en ole koskaan tavannut näin korkealla tasolla olevaa ihmistä. Ehkä maailman tunnetuin ihminen. Kyllä pelottaa ja jännittää. Thank you.
Se alkoi Israel ja Asse Shalom. Bonjour, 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 Monsieur Chirac. Recomendación del Consejo. Se abre la votación. Intian pääministeri Atal Behari Vaipajee vieraili toukokuussa alueella, jolla tehtiin ydinräjäytys. Paikallinen väestö osoitti mieltä sekä ydinkokeen puolesta että sitä vastaan. Untuk menyatakan berhenti dari jabatan saya sebagai Presiden Republik Indonesia. Kiinan vierailullaan Yhdysvaltain presidentti Bill Clinton osallistui muun muassa kristilliseen jumalanpalvelukseen. Vieraili perheineen Pekingin kielletyssä kaupungissa ja tutustui Kiinan muuriin.
Turun 50 metrin altaan SM-uinneissa mielenkiintoisin laji oli miesten 50 metrin perhosuinti. Jyväskylän saukkojen Jere Hord kellotti uuden Suomen ennätyksen 24.73. Jani Sievinen teki paluun bravuurimatkalleen 200 metrin sekauintiin voittamalla matkan helposti. Mestaruus tuli helposti, mutta aika 2.03.02 jäi pari sekuntia Sievisen tavoitteesta. Vuosia kestäneessä sisällissodassa ovat miljoonat sudanilaiset joutuneet lähtemään kodeistaan. Nälänhätä uhkaa lähes 3 miljoonaa ihmistä eteläisessä Sudanissa. Avun saaminen perille on sodan runtelemassa maassa vaikeaa. Avustusjärjestöt ovat toimittaneet alueelle hätäapua, muun muassa pudottamalla ruokatarvikkeita suoraan lentokoneesta. Tulvat surmasivat kesällä ja alkusyksystä tuhansia ihmisiä Kiinassa ja veivät kodin miljoonilta. Erityisen tuhoisaa oli Jangtsejoen tulluminen pelloille ja asuinalueille. Ihmiset joutuivat jättämään kotinsa ja pystyivät ottamaan mukaan hätämajoitukseen vain välttämättömät tavaransa. Yhdysvaltojen suurlähetystöihin tehdyt pommi-iskut surmasivat elokuussa Nairobissa, Keniassa noin 250 ihmistä, Dar es Salaamissa, Tansaniassa kymmenkunta, ja loukkaantuneita oli tuhansia. Tekoon syyllisinä pidettiin islamilaisia terroristeja, ja Yhdysvallat tekikin rangaistukseksi ohjusiskut Afganistaniin ja Sudaniin. Oulun Kalevan kisoissa miesten kuulantyönnössä perhon Arsi Harju täräytti 5:nnellä kierroksella komeasti uuden ennätyksensä 21.04. Oulun Kalevan kisojen päätöspäivänä mielenkiintoisin laji oli miesten keihäänheitto. Aki Parviainen voitti tuloksella 86-54. Tekniikkahuolet olivat takanapäin. Harri Hakkarainen tempaisi toiseksi tuloksella 85-28. Budapestin EM-kisoihin valitulla Matti Närhellä oli sen sijaan tekniikkaongelmia ja jalkavaivoja. Kenttälajeissa parasta nähtävää oli Heli Koivulan uusi Suomen ennätys 14.04 naisten kolmiloikassa. Juoksuradalla Samuli Vasala ilahdutti pirteästi ottamalla 1500 metrin Suomen mestaruuden ajalla 3.41.04. Kuopion kuninkuusraveissa Oreissa viisker rattaillaan Kaarlo Ahokas kasvatti etumatkaansa vappuheppuun 1,5 sekuntiin. Tammojen puolella haastajana kisaan lähtenyt Uja rattaillaan Risto Tupamäki
varmisti otettaan voittamalla mailin loistajalla 23-4. Suosikki IP Sukkula pilasi kisansa laukkaan.